Nilsson, Ruotsi Sweden ja Jani Haapamäki siis Euroopan mestariliiton puolelta. Robin Nilsson, Pohjoismaiden mestaruuskilpailujen kolmonen. Och nu ska vi börja med kategori 60 kilogram och där har vi Robin Nilsson som var tredje i Nordens mästerskap tävling samt Jani Haapamäki som var första förra året i Europas mästerskap tävling. Ja tunnusteleva alku. Kumpikaan ei lähde ainakaan mitään yltiöpäistä vielä tässä vaiheessa hakemaan. Kerrottakoon se, että Jani Haapamäen arvokisasarja on tuo sarjaa alempi 55 kiloiset. Täällähän nyt painii maajoukkueessa 60 kiloiset. Mikäli ei suorituksia nähdä, punainen painija pääsee mattovuorolla päälle tai joutuu, no miten vaan. Jos hän on hyvä mattopainija, niin hän todellakin haluaa päästä sinne päälle. Ja sitten hänen on tehtävä suoritus. Katsotaan, tuleeko tästä pystystä. Ei tule. 1,5 minuuttia painittu ja mattovuoro edessä. Runttaa Jani väkisin. Ja Haapamäki päällä. Nyt pitää tehdä suoritus siellä, jotta tulee jaksovoitto kotiin. Ja jälkeen nostoa. Ruotsi Nilsson puolustaa. Vyörytys on lähellä lähteä. Lähtekö nyt nostoon? Nousee! Kyllä, sinne mennään matolta ulos ja siitä yksi suorituspiste. Väkisin siinä Haapamäki otti 1 pisteen ja jakson voiton. Ja kuten arvoisa yleisö huomasitte, siinä Haapamäki kokeneena painajana usein nostettua Nilssonin syliinsä, niin asteli tuonne aivan punaisen reunalle ja sitten sieltä suoritti heitot ulos. Tämä on hyvä varmuustoiminen ja ainakaan itse jää sitten alle ja siitä sitten selkeä piste. Ja näin toinen jakso valmiina alkamaan. Första perioden gick till Haapamäki som fick en poäng på matturen och nu har börjat andra perioden. Ja pisteet on taas nollattu, kun toinen jakso lähti käyntiin. Tässä 1,5 minuuttia aikaa. Pystystä tehdä jotakin. Sen jälkeen mikäli ei pisteitä ole, niin sitten Haapamäki joutuu alle. Ja Ruotsi Nilsson päälle. Maaottelupunnitus on ollut tänään. Joten painajat eivät ihan ole päässeet vielä tankkaamaan, kuten sitten kun huomenna sitten on. Ja siinä hyvä yritys Nilssonilta, mutta Haapamäki passaa sen taitavasti ja painaa Nilssonin alle. Hyvä yritys Nilssonilta, mutta Haapamäki on terävämpi tuossa tilanteessa. Ja nythän Haapamäki kun on johtoasemassa, niin
hänellä on hieman turvallisempi tilanne, nimittäin hän saa vielä Nilssonin alleen, mikäli Nilsson ei onnistu nyt tasoittamaan tällä pystyvuorolla tilannetta. Ja näin on pystystä 1,5 minuuttia oteltu. Jani Haapamäki päälle ja Ruotsin Robin Nilsson alle. Haapamäki hakee nostoa. Se onnistui ensimmäisenä. Nyt on aika hyvin mies sylissä, mutta ei siitä nouse. Hakee vyörytystä. Mutta painijat komennetaan pystyyn. Ja viimeisiä sekunteja tässä nyt viedään. Jos ei Nilsson onnistu pistettä tekemään, niin voittaja on Haapamäki. Ja näin Jani. Voittaja on Jani Haapamäki, Suomi, Finland.